what I did at least. Yeah, then you won't get that weird thing in the way. Joo. Did you realize my voice is gonna be in the intro now, man? Paska haisee ja veeti on ruma. Voisin laittaa mummolle mun pippenistä kuva. Mummos saa nyt uutta tuntumaa. Hyi vittu kun haiset pahalle. Tapoin mummos. Se ei vitu Jonne jäi sahalle. Tein sen tahalle. Oon leijona jos puhut niin laitan peiton heilumaan. Oot keinomas ei kiinnosta vaan teest vittu hiilosta. Kävin paskalaa paperin loppu. Sit iski kauhea hoppu. Huusin pyyhkimään. Mut kukaan ei tullu. Sit musta tuli vitu hullu. Löysä Samu halus tulla studiolle räppää. Katon sen pyllyyn ja aloin sitä täppää. Annoin takaiskuja kuin jumala. Päällä oli vitunmoinen humala. Märkä kakka valoi pitkin housuja. Ripuli märkää niinku glögi jouluna. Haisee vitun pahalle hyi saatana. Kyrpii niin kaljaa on heti saatava. Tili näyttää miinusta, ei oo rahaa. Kakkapaperin pöllimisestä ei tuu mitään pahaa. Tupakka huulessa ja paskat housussa. Pitää tuulettaa on vielä koulussa. Ruskea takamus pökäle iso kuin Saturnus. Heitin sen sniikisti seinään, ei tullu ees katumus. Syytin paskamaata pökäleestä. Se vitu Jonne näyttää vitu hökäleeltä. Persessä on jo vitusti paskaa, jos joku pyyhkis vois aika paljon natsaa. Sit heitän sun mummos jätteet vatsaa. Mä uudestaan pönttään kakkaa, huudan pyykimään ja runkkaan ja venän, et joku joskus vastaa. Ripulukö keskään päivän yllättää, alkaa silloin tällöin kullekin jöpöttää. Kova ku aamu paskaa ja pieni kun nekro ja safka, silloin juoksen aina kovaa vessaa. Ja ripuli kovaa pönttöön valottaa, kun tajuan että kakkapaperi loppu on kauppaan paskat housus hoppu. Aamupiiti kun heitä huuleen, paska lentää pitkin huoneen. Vitunmoisessa kaaraskoulu reppuu, mut osa silti jää aina peppuu. Pitäis varmaan pyyhkimään ite opetella